No niin, ja nyt ollaan tekojää kontin kylmäkoneiden tarkastuskierroksella ja katsotaan tuosta tietokoneen näytöltä, että onko siellä paineet ok. Nostetaan vähän ratapainetta vielä. No nyt se on 3,1, niin tää nyt riittää. Meillä on tässä nyt käynnissä sitten pinnanveto tekojäähän, että tämä tehdään tarvittaessa ja vähän sääolosuhteiden mukaan. Ja meillä on ammattitaitoista työporukkaa tässä, kavereita tässä, että meillä on hyvä henki tässä meidän joukkuessa ja osaamista löytyy sitten ulkoliikunta-alueiden kunnossapitoon. No niin, ja nyt aloitetaan tämä aamupäivän latujen teko, niin lähdetään tuonne Niemenharjun nesteen suuntaan semmoinen suosittu peltolatu, reilu 3 kilometriä sivuun, niin käydään se tarkistaa. Todennäköisesti on osin tuistuttanut tukkoon, kun kova tuuli on ollut viimeinen. Eli laitetaan fluenttijärjestelmä päälle ja ajetaan Huononlahteen jäälatu edestakaisin ja yhteensä 13 kilometriä perinteisellä mennään. Hei hei ja eläkkeelle mennään!